Risto Mattila, pelaan Härmeksessä, peli numero 2. Kyllä se joukkueessa on mun mielestä tärkeintä, että on hyvä yhteishenki ja kemia niin jäällä kuin jää ulkopuolella. Olisin joko rap-artisti tai snooker-ammattilainen. Aamupalaksi vaihtelee aika paljon, mutta joku pitää aina runtata väkisin alas. Ei ole mitään aamuisin, ei ole mitään herkkua se syöminen. Kyllä se on suomalainen hurriganes. Mä ihailen Tony Montanaa. Osaan olla hyvä isä. Joulupukilta toivon ottovoittoa. Kypsä torttu.